hirveä työ ja tuska takan taas oli lähteä liikenteeseen, mutta oli niin hieno ilma, että lähdettiin kaverin kanssa vähän veneilemään. Ja siinä tuota Yyterin edustalla Kallioluoto, tuolla on satamaa. Kallioluoto ja tuolla on Outoori. Siellä pitäisi olla joku tulipaikka, mitä Metsähallitus ylläpitää. Käydään kattoo se ja koitetaan kalastella tällä reissulla jossain kohtaa vähän. Ja katsotaan, saako videolle mitään, mutta ollaan ainakin liikenteessä, se on jo puoli voittoa. Täälläkään ei ole ikään tullut käytyä, niin tää on uusi paikka itselleen. Kiva käydä katsomassa. Joo, eli Outoori. Tuolla oli, tää on vielä pieni pätkä, siellä oli tuo sauna, mikä on yleisessä käytössä. Tyrnipuskaa on imman pirusti. Tässä on tommonen pieni kannas, pääsee tuohon toiseen saareen. Siellä näkyy säppi. Täällä on ilmeisesti joku vanha tulipaikka. Nyt se oli siellä laiturin vieressä, mutta ei viittinyt kuvat, kun siinä oli yksi kalastaja tauolla. Siinä on varmaan verkkoja selvitelty. Joo, ei tämä paikallaan pysähtyä. Ihan jäätävä määrä kusiaisia koko tämä polun matkalla. Jatkuu tonne ja menee tää polku tonne, mutta täällä on joka puolella niinku erikokoisia kusiaispesiä. Hirveä kuhina käy joka paikassa. Tää oli tämmönen sarjassamme luontopläjäytysvideoon. Täällä ollaan nyt niin sanotulla Outoori takarannalla ja täällä on joku tämmönen paikka. Onks tää sitten joku Metsähallituksen rakennus? Breivikin kalastajain seura. Semmonen rakennus. Täällä pitäisi olla jotain muistomerkkejä jossain täällä. Rantsus. Joo, vähän jouduttiin tuot hipaille muutama 100 metriä sieltä mökiltä tultu tänne. Ruvettiin katsoa tuot netistä kuvia tästä paikasta ja nähtiin, että siinä on pelkästään avomerta takana ja vähän tyrnipuskaa. Ja nyt päästiin niinku muistomerkin luo. Täällä on tätä kotimaista C-vitamiinipommia. Ihan saakeli hyvä marja tässä puskassa. Ihan erilaista taas kuin nois. Suhteellisen kirkas vesi täällä vähän ulompana. Ei mikä peilikirkas, mitä silloin tuolla säpissä käydessä.
Mut siinä tosiaan outdoori sauna. Jollakin on kuulemma lupa pitää tätä sen takia täällä, että joku, tätä voi kuka tahansa käyttää. Sauna lämpeämään ja silleen. Tässä on tämmönen kiva pikkulaituri ja tässä oli tuo, mihin me huvijahti jätettiin, niin vähän isompi laituri. Tämmönen tulipaikka tähän. Se olisi siis avustuspönttökin. En tiedä, ketä nämä puut on tuonut, kun netissä luki, että pari kaupunki ei ylläpidä tätä puuhuoltoa. Semmonen tosiaan. Kalasoppaa, josta on kanssa lähtee kotiin. Yksi alamittainen hauki. Niin kuin päästettua pois ja otellaan parempia aikoja.